Joo, morjesta vaan, ja nyt sitten maistellaan uutuustuotetta Kosken korvalta, tämmöstä rabarberin makusta. Eli Kosken korva rabarberi yksinkertaisesti. Ja siinä on sitä litaniaa luettavaksi. Joo, tämmöstä näin tällä kertaa uutuustuote alkossa. Ja näin. Itikoita on enemmän kuin riittävästi. Mäkäräisiä myös. Perkele, meni jo tuohon viinan sekkaan. Etkä tule nyt kissa siihen sylliin. Joo. Maistuu sille normaali 30-kilolle kossulle ja sitten on semmonen rabarberin kirpeä tai kirpsakka hapahko. No, tiedätte rabarberin aromin, minkälainen se on, niin siltähän tämä maistuu. Ei hassumpaa, ihan ok maku. Jumalauta. Oli huono idea tulla tänne ulos tekemään tätä. Maistellaan vielä pikkusen. Joo, maistuu 30-kilolta viinalta niin kuin pitääkin. Lämmittää silleen kevyesti ja vähän semmoista viljaisuutta ehkä. Ja rabarberi maistuu aika selvästi. Ei liikaa, mutta silleen sopivasti ja näin. Ehkä semmonen 7-arvoinen. Plus miinus. Puoli pistettä suuntaan tai toiseen, mutta noin 7 tälle rabarberikossulle. Joo.